Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Olen siis Anja Nygren ja toimin opettajana ja tutkijana kehitysmaatutkimuksen oppiaineessa. Ja tänään tämän esitelmän aihe on vesi ja valta. Mä olen rakentanut tämän esitelmän niin, että aluksi puhutaan vähän vedestä elämän lähteenä, sen jälkeen vedestä toimeentulon mahdollistajana, ja sen jälkeen mennään kysymyksiin veden hallinnasta, joka on oikeastaan se ydinkysymys kaikissa vesikysymyksissä. Sen jälkeen vesi ei ole pelkästään elämän lähde, vaan vesi myös aiheuttaa ihmisille monenlaisia riskejä ja haavoittuvuuksia. Katsotaan vähän ennen kaikkea kysymyksiä tuhotulvista. Ja sen jälkeen katsotaan hieman tulevaisuuden näkymiä ja joitakin johtopäätöksiä. Mun esitelmäni lähtee nimenomaan globaalista perspektiivistä ja kehitysmaiden näkökulmasta. Tämän esityksen pääargumentti on se, että useimmissa tapauksissa globaalien vesikysymysten ydin ei ole niinkään resurssien rajallisuus, vaan pikemminkin kyseessä on usein köyhyys, epätasa-arvo, epäoikeudenmukaisuus, monimutkaiset monilla eri yhteiskunnallisilla tasoilla vaikuttavat valtasuhteet ja läpinäkymätön huono vedenhallinta. Jos katsotaan vettä elämän lähteenä, niin kuin edellinen esitelmöitsijä esitti, YK hyväksyi vuonna 2010 päätöslauselman, jonka mukaan kaikilla ihmisillä tulisi olla oikeus puhtaaseen veteen. Tässä samassa yhteydessä YK määritteli oikeuden puhtaaseen juomaveteen ja asianmukaiseen jätevesien käsittelyyn ihmisoikeuskysymykseksi. Tästä, onko vesi ihmisoikeuskysymys vai ei, on olemassa aika kiivas julkinen keskustelu. Ja osa tutkijoistakin on sitä mieltä, että tämä ihmisoikeuskysymykseksi määrittely liittyy veden yksityistämiseen, veden hyödykkeistämiseen. Jotkut kehitysmaatutkijat ovat myös painottaneet sitä, että tämän kaltaisella määrittelyllä vesikysymyksistä on tehty yksilöllisiä oikeuskysymyksiä ja unohdettu monien alkuperäiskansojen ja kehitysmaiden köyhien näkemykset vedestä kollektiivisena resurssina ja yhteisenä hyvänä. Joka tapauksessa tämän YK:n päätöslauselman kautta alettiin kiinnittää paljon huomiota myös niihin ihmisiin, jotka ovat haavoittuvia vesikysymyksissä. Ja YK:n vuosituhattavoitteissa pyrittiin puolittamaan se ihmismäärä, jolla ei ole pääsyä puhtaaseen juomaveteen eikä asianmukaisiin sanitaatiopalveluihin. Monet näistä päämääristä saavutettiin, jotkut jopa muutama vuosi etuajassa, mutta siitäkin huolimatta meillä on edelleen tällä hetkellä lähes 750 miljoonaa ihmistä vailla puhdasta juomavettä. Noin 2/3 näistä ihmisistä elää alle kahdella dollarilla päivässä, eli vesikysymykset liittyvät hyvin paljon myös köyhyyteen. Jos katsotaan sitten näitä jätevesikysymyksiä, niin vuosina 1990-2012 noin 2 miljardia ihmistä pääsi sanitaatiojärjestelmän piiriin. Kuitenkin on edelleen 2,5 miljardia ihmistä, joilla ei ole pääsyä. Tämä on iso terveyskysymys, iso kysymys inhimillisestä elämästä. Yksistään lasketaan, että vuosittain noin 1,8 miljoonaa lasta kuolee sairauksiin, jotka johtuu juomakelvottomasta vedestä tai puutteellisesta sanitaatiojärjestelmästä. Ja tässä yhteydessä on tärkeää huomata, että nämä YK:n vuosituhattavoitteet liittyen puhtauteen, terveyteen, inhimilliseen elämään, ne oli lähinnä vähimmäistavoitteita, ei mitään ideaalitavoitteita. Mä itse tutkijana olen kiinnostunut paljon myös siitä, mitä on tilastojen takana.
Eli ihmisten jokapäiväisistä kokemuksista liittyen vedenhallintaan, veden epätasaiseen jakautumiseen, veteen liittyviin haavoittuvuuksiin. Tässä yhteydessä, varsinkin jos me katsotaan kehitysmaiden tilannetta, on tärkeää huomata, että veden saatavuus ja laatu on kaksi eri asiaa. Usein näissä kyselylomakkeissa kysytään vain ihmisten, onko heillä pääsyä veden piiriin, mutta ei kysytä veden laatua. Ja monissa kehitysmaissa pitää erottaa juomavesi talousvedestä. Eli se vesi, joka tulee vesijohdosta, on usein juomakelvotonta. Eli juomavesi pitää hankkia jotain muuta kautta. Toinen, mikä on tärkeää ottaa huomioon, on pääsyn säännöllisyys. Eli kuinka usein sitä vettä tulee sieltä vesijohdosta. Jos sitä tulee tunti silloin, toinen tällöin, vaihtelevasti eri päivinä, se tietää pitkiä odotuksia. Sitten voi olla pitkät jonot, pitkät vedenhakumatkat. Ja monta kertaa tai usein huolehtiminen juomavedestä on nimenomaan naisten ja lasten harteilla. Pääsy puhtaaseen juomaveteen on hyvin epätasaisesti jakautunut eri maiden kesken, mutta myös monissa maissa maiden sisällä. Tässä on joitakin maita esitetty, kuinka paljon on keskimääräinen vedenkulutus per henkilö per vuorokausi. Yhdysvalloissa se on 575 litraa vuorokaudessa. Suomessa se on noin 150-150 litraa. Ja Mosambikissa se on 4 litraa. Maailman terveysjärjestön mukaan suositeltava määrä on 50 litraa. Niin kuin mä jo mainitsin, myös saman maan sisällä voi veden käyttö olla hyvin epätasaisesti jakautunutta. Jos me tarkastellaan esimerkiksi Indonesiassa, Keniassa tai Filippiineillä samojen suurkaupunkien sisällä ihmisten vedenkäyttöä. Rikkailla alueilla ihmiset voi käyttää satoja litroja vettä vuorokaudessa. Sen sijaan slummialueilla ihmisillä on usein käytössään 5-10 litraa vettä. Ja monilla näillä slummialueilla ei myöskään ole olemassa jätehuoltoa, ei ole olemassa sadevesijärjestelmiä, jolloin sadevesi ja jätevesi sekoittuu keskenään ja aiheuttaa aika ison terveysongelman. Monilla köyhillä ei ole varaa liittyä viralliseen vesi- ja jätehuoltoverkkoon, mutta samalla on myös syytä huomata, että monissa maissa ihmisillä, joilla ei ole virallista maan omistusoikeutta, heillä ei myöskään ole pääsyä vesi- ja jätehuollon piiriin, vaikka heillä olisi varaa maksaakin siitä. Nämä viralliset ja epäviralliset, lailliset ja laittomat kanavat vesihuollossa liittyy monella tapaa toisiinsa. Ja monissa maissa usein valtio hiljaisesti tukee myös näitä epävirallisia ja laittomia hankintakanavoita. Tällaisia epävirallisia kanavia myöten ostettu juomavesi lohkaisee kohtuuttoman osan köyhien kotitalouksien menoista. Esimerkiksi El Salvadorissa lasketaan, että köyhin 20% väestöstä käyttää 10% tuloistaan vedenhankintaan. Ja Englannissa tämmöisenä normina pidetään, että se saisi olla korkeintaan 3%. Samalla valtio voi alihinnoitella virallisen sektorin veden, jolloin siitä on aika vähän hyötyä niille ihmisille, jotka ovat tämän virallisen sektorin ulkopuolella. Usein ihmiset keskusteluissa vesikysymyksistä nostaa kysymyksen, että onko meillä varaa taata kaikille maailman ihmisille puhdas juomavesi ja kohtuullinen jätevesien käsittely. Osa tutkijoista on esittänyt tämän kysymyksen myös toisinpäin, eli onko meillä varaa olla takaamatta. Jos me ajatellaan, miten iso kysymys se on terveydellisesti, miten iso kysymys se on inhimillisen elämän kannalta. UNDP:n mukaan vuosituhattavoitteiden saavuttamisen kustannukset liittyen vesihuoltoon oli 10 miljardia dollaria. Ja UNDP:n mukaan se on vain puolet siitä summasta, mitä rikkaissa maissa käytetään mineraaliveden
mineraaliveteen vuodessa. Eli tämä antaa jonkinnäköistä perspektiiviä. Kyse on enemmänkin usein siitä, että monissa kehitysmaissa vesi- ja sanitaatiokysymykset eivät ole prioriteettilistalla. Ne eivät välttämättä ole prioriteettilistalla myöskään kansainvälisen kehitysyhteistyön hankkeissa. Mä taisin tehdä saman virheen kuin tässä edellisessä. Se pitäisi olla kuitenkin tämä. Jos sitten katsotaan vettä toimeentulon mahdollistajana, epävarmuus veden saannista ja vesi-infrastruktuurin puute on usein esteenä kestävän maatalouden kehittämiselle. Tällä hetkellä kotitalouksien vedenkäyttö on noin 10%, teollisuuden 20% ja maatalouden noin 70% kaikesta vedenkäytöstä maailmassa. Aika monet tutkijat ovat sitä mieltä, että maailman vesipulan ydin on veden epätasainen jakautuminen ja sen tuhlaaminen, sen liikakäyttö. Ja niin kuin edellisessä esitelmässä tuli esille tämä virtuaalivesiasia, niin usein jätetään huomaamatta tämmöiset vesivaltaiset tuotteet, joiden valmistamiseen kuluu paljon vettä. Esimerkkinä on usein nostettu joitakin koristekasveja, joita tuotetaan globaalissa etelässä, globaalin pohjoisen markkinoille. Jos mennään sitten veden hallintaan liittyviin kysymyksiin, joka on se, ehkä se ydinkysymys vesikysymyksissä. Veden hallintaan liittyen erityisen paljon huomiota on saanut viime aikoina monet suuret vesivoimahankkeet, jotka liittyy sähkön kysynnän ja kulutuksen ylirajaistumiseen, globaaleihin tuotanto- ja kulutusverkostoihin. Ja tässä yhteydessä on tuotu esille veteen liittyviä oikeudenmukaisuuskysymyksiä liittyen siihen, miten hyödyt ja haitat jakautuvat epätasaisesti. Monet näistä vesivoimahankkeista, patohankkeista on johtanut laajamittaisiin ihmisten pakkosiirtoihin ja toimeentulojen menetyksiin. Ja usein tässä kärsivänä osapuolena on pienviljelijät, naiset, lapset, vähävaraiset. Nämä kuvat ovat Laosista, Mekongjoen sivujoelta, Sepang Fai-joelta, jossa vuonna 2010 käynnistettiin vihittiin käyttöön iso pato. Ja tämän padon alajuoksulla asuu noin 150 000 ihmistä, joista suurin osa saa toimeentulonsa kalastuksesta, riisinviljelystä. Ja tämän padon seurauksena tämän joen vesimäärä tai veden korkeus nousee viikoittain useita metrejä. Ja sillä on ollut erittäin suuret vaikutukset näiden ihmisten toimeentulon hankintaan, kalakantoihin, selviytymismahdollisuuksiin. 93% tästä tuotetusta sähköstä menee Thaimaaseen. Sitä ei käytetä Laosissa. Ja suurin osa siitä sähköstä menee Thaimaassa oleviin isoihin ostoskeskuksiin, virastoihin, näiden ilmastointilaitteisiin ja jäähdytysjärjestelmiin. Ja tämä on nostanut isoja kysymyksiä siitä, miten hyödyt ja haitat jakautuvat. Eli monilla alueilla veden saatavuusongelmissa ei kyse ole niinkään puutteesta tai teknisistä ongelmista. Kyse on pikemminkin ehkä huonosta hallinnasta ja resurssien epätasaisesta jakautumisesta. Minä itse olen ollut erityisen kiinnostunut myös veteen liittyvistä riskeistä ja haavoittuvuuksista. Olen tutkinut sitä asiaa viime vuosina Meksikossa ennen kaikkea. Vesikysymyksillä on monia kiinnekohtia köyhyyden lieventämiseen, energiantuotantoon, terveyteen, ruokaturvaan, oikeudenmukaisuuteen ja ihmisten kykyyn selviytyä muista kriiseistä ja katastrofeista. Olen tutkinut Meksikossa Villahermosan kaupungissa tuhotulvia. Vuonna 2007 tässä kaupungissa
Tämä kaupunki on suurin piirtein Suur-Helsingin kokoinen kaupunki ja siitä 62% täyttyy vedellä. Ja varsinkin monilla köyhemmillä alueilla vedenpinta nousi 4 metriä yli kadunpinnan. Näihin tuhotulviin on esitetty yhdeksi syyksi ilmastonmuutosta, ja ilmastonmuutoksella varmasti on merkityksensä. Tämän viiarvoisen kaupungin läpi kulkee 2 Meksikon isoa jokea, ja näiden jokien yläjuoksulla satoi 3 vuorokauden aikana 996 millimetriä. Mutta ilmastonmuutosta ei voi syyttää kaikesta. Kyseessä on myös huonoa kaupunkisuunnittelua. Tämän toisen joen yläjuoksulla on 4 patoa. Ja yksi syy tähän tuhotulvaan katsotaan, että oli se, että tämän patoaltaan vesimäärä nousi useamman metrin yli kriittisen rajan ennen kuin nämä luukut lopulta painostuksesta avattiin. Ja sen seurauksena tämä Viiarmosan kaupungin läpi kulki vettä 2055 kuutiometriä sekunnissa. Eli tuhotulvat on usein monenlaisten ympäristöllisten ja ei-ympäristöllisten tekijöiden tulosta. Ja ihmisten selviytymiskeinot tämmöisistä katastrofeista liittyy myös siihen, minkälaiset ovat heidän arkipäivän elinolonsa. Minkälainen on vesihuolto, minkälainen on jätehuolto, minkälainen on terveydenhuolto. Kuitenkin nämä veteen liittyvät arkipäivän haavoittuvuudet ovat usein hiljaisia. Ne ei saa samanlaista huomiota osakseen kuin isot luonnon katastrofit. Eivätkä synnytä samanlaista kansainvälistä avustustoimintaa. Omassa tutkimuksessani olen pyrkinyt selvittämään nimenomaan sitä, miten ihmiset selviävät tällaisista katastrofeista. Ja niistä selviytyminen vie paljon aikaa. Ja ennen kaikkea minua on alkanut yhä enemmän kiinnostaa, ei pelkästään se, miten yksilöt selviytyvät, vaan minkälaisia voivat olla ne kollektiiviset selviytymisstrategiat ja yhteisölliset voimaantumisen keinot tarkasteltuna suhteessa vedenhallintaan. Josefina kertoi oman selviytymistarinansa tuhotulvista. Tässä on pieni pätkä haastattelusta, jonka tein hänen kanssaan. Josefina sanoi, tulvan aikana ajattelin, että minun täytyy olla vahva, tapahtui mitä tahansa. Ei sillä ollut väliä, jos menettäisimme kaiken, kunhan minun läheisilleni ei tapahtuisi mitään. Täällä ihmiset ovat putkimiehiä, seppiä, suutareita, teurastajia, kananmyyjiä, hedelmäkauppiaita, ompelijoita, tortijantekijöitä ammatiltaan. Olemme köyhiä, mutta meillä on oikeus pyrkiä elämässä eteenpäin. Eli hän toi hienolla tavalla esille sen, että vaikka heillä ei ole mitään virallista koulutusta, he toimivat pitkälti epävirallisella sektorilla, heillä on kuitenkin monenlaisia kädentaitoja ja osaamisen taitoja. Ja vaikka he ovat köyhiä, heillä on oikeus pyrkiä elämässä eteenpäin. Tästä päästään katsomaan hieman tulevaisuuden näkymiä. YK määritteli uudet kestävän kehityksen päämäärät vuonna 2015. Ja niissä tulee selkeästi esille, että täytyy pyrkiä pelkästä juomavesi- ja sanitaatiokysymyksestä laajempialaisempaan näkemykseen, jossa huomio kiinnitetään ennen kaikkea veden laatuun, veden hallintaan, veteen liittyviin ihmisoikeus- ja oikeudenmukaisuuskysymyksiin. Ja vesikysymyksiä tarkastellaan myös ympäristöllisinä ja sosiaalisina kysymyksinä, jossa näitä ympäristöllisiä aspekteja ja sosiaalisia aspekteja ei voi erottaa toisistaan. Sitten lopuksi on tärkeää muistaa, että monenlaisia parannuksia on saatu aikaiseksi. On ymmärretty myös, että vesikysymyksissä ei ole kyse pelkästään fyysisestä tai teknisestä ongelmasta, vaan kyse on ennen kaikkea sosiaalisesta ja poliittisesta kysymyksestä. On pyritty kehittämään uusia vedenhallinnan muotoja, joissa on mukana monenlaisia toimijoita valtiolliselta, yksityissektorilta, kansalaisjärjestösektorilta.
On korostettu, että varsinkin liittyen puhtaaseen juomaveteen liittyen julkisen vallan roolia ei voi väheksyä. Tarvitaan riippumattomia sääntelyn mekanismeja ja huomiota ennen kaikkea epätasa-arvoisuuksien lieventämiseen ja hyvän hallinnan kehittämiseen. Jos katsotaan vettä toimeentulon mahdollisteena, tarvitaan paljon enemmän huomioon uusiutuvan energian käytön mahdollisuuksiin, tehokkaampiin kastelujärjestelmiin ja liiallisen vedenkulutuksen hillintään. Ja lopuksi me tarvitsemme myös huomattavasti monipuolisempia tapoja yrittää hoitaa veteen liittyviä kriisejä ja katastrofeja. Kiitos.